hetki. Katsotaan laittaa se hitaampi hölkkä päälle painamalla C:tä. Sitten loppu väsymästä. Voisi eksyä tästä meidän edellä olevasta ryhmästä. Jos vähän explodataan pelimekaniikoita, niin ammutaan sitä jalkaa ja kannetaan sitä. Joo, mielellään, että on raskas sitä ravaaminen. Kiva, että se sumussa muuten tunnistaa omat ja viholliset kauempaa. Ei mitään mahdollisuutta. Senkin takia en haluaisi menettää näköyhteyttä elä olevan ryhmään. Nyt mennään se tieura yli. Siellä oleva ryhmä pysähty ottaa staminaa tuohon kivikkoon, niin tehdään me samoin. Saa polttaa. Sijainti on Eko Alpha 2, luultavasti noin 50 metriä siitä saltti. Tästä lähdetään sitten korjaamaan suunnilleen suuntaan 250, kun lähdetään liikkeelle. Liikkeelle.
katsotaan tuota toista ryhmää niiden takaa oikealla. Oli muuten valtava iso puu tuossa äsken, näittekö? No ikinä näin armassa noin iso puuta. Viiäkö Suomeen se takaisin? Tää sanoo tempalle, että laittaa siihen jonkun merkin, että suuri puu. Nähtävyys. Tää voidaan kokoontua aina sitten. Jes, eli tie tulee vastaan, eli nyt käännetään tuonne northwestiin tieuran suuntaisesti. Punainen RJ vasemmalle puolelle, sininen oikealle. Onko meillä se toinen ryhmä nyt missään, vai mennäänkö ne tie yli? Ne on joko tie yli tai sitten ne on tuossa meidän takana vielä. Ne on itse tuossa meidän southwestissä. Haluatko sä mäet oikealle puolelle? Miten pääsee sinne? Sininen partio asemaan tähän kumppaniin. Ehkä väri valaa niihin sammeen. North North West. Ippeämässä, vaikka mun seuraava penkalla tulee tuolla. On tää sinne. Mulla muuten pentti hiikana. Ippillä kiikana. Tässä on joku ajoneuvo North West tien päässä. Selvä. Ottakaa piikille sillä singolla, sillä on todennäköisesti spetteri. Näytäks? Missä se sanoi, että se on? Pitää olla rengas tuossa. Ja vaunun katsotaan. Katso puskasta vasemmalle, kun katsotaan kaukana. Ollaan jossain tässä. Aa, tossa. Logas näin täysys. Kehtaas huijata taas vai? Me ollaan jossain tässä.
Se on siinä 100 metriä. Tai 150. Mä näen tosta on... Tai on se risteys alue, kun tässä kääntyy tietä vasemmalle päin. Nyt vittu, nyt tämä pakko olla 200. Meitä pohjoiseen 400 metriä tällä hetkellä on oma. Jossain puolustus noiden puiden. On se enemmän kuin 200. Tässä odotellaan nyt, että meidän tulituki pääsee sen granaattikoneenkiväärisen kanssa asemaan. Tuolla jossain noiden puolustus. Se vittu enemmän kuin 200, aivan reilusti. Se on täällä näkyväksi. Jossakin siinä se on. Ajo nevo edessä ampii kyllä. Se on vielä tossa noin. Ajoneuvo tiellä edelleen. Edelleen on siinä. Koko ajan ammuttu. Armegai maissa. Tarkistan. Koko asemassa. Tohon suuntaan bunkki. Armi kai kuollu. Tästä kuuluu kyllä toista. Kyllä mulle kuuluu tää. Punainen tukekaa, me mennään enemmän seuraavalle. Mä roiskimaan. Onko armi kai kuollu? On, armi kai on kuollu. Kimmonen, mulla on radio tuttu. Tuu Seimonen. Kimmonen, mulla on Armigan radio täällä.
Joo, ota tosta maasta.